Very good morning from Finland. Oikein hyvää huomenta täältä etelästä. And warmly welcome into our Ask project and this morning's triangle meditation. Sydämellisesti tervetuloa Ask-projektiimme ja tämän aamun kolmio-mietiskelyyn. We have a little bit flu going on here, so we will have a short meditation this morning. Täällä on meillä pientä flunssaa. Toivottavasti häipyy saman tien, mutta siksi pidämme vähän lyhykäisemmän mietiskelyn. So we don't have now any particular text, eikä ole määrättyä tekstiä tähän. So we go directly into our meditation. Ja aloitamme suoraan mietiskelyn. So let us start with breathing white light in your own rhythm, briefly, and then sound inaudibly Om 3 times through your 3 lower bodies. Aloitamme hengittämällä valkoista valoa omassa rytmissämme ja lausumme äänettömästi Om 3 alemman kehomme kautta. And now a short alignment which Master DK is teaching us to do before our group meditation. Ja nyt pieni virittäytyminen, jonka mestari DK on opettanut tekemään ennen ryhmämietiskelyä. And he is asking to do this every morning. Hän pyytää tekemään tämän joka aamu. And now rest quietly in your chair or in your bed, closing your eyes and linking up with your soul and with Master DK, your friend. Nojaa hiljaa taaksepäin tuolillasi tai lepää sängylläsi. Silmät suljettuina, virittäydy ylös sieluusi ja mestari DK on ystäväsi. Create a triangle of light between your soul, your head center, and with Master DK. Luo valon kolmio sielusi, pääkeskuksesi ja mestari DK:n kanssa. Fix and hold this triangle firmly in your consciousness. Ylläpidä tätä kolmiota tietoisuudessasi kiinteästi through the power of your creative imagination, luovan mielikuvituksen voimalla. Now see that as a solid triangle of light and not just as an outline. Näin nyt tuo kiinteänä, täysinäisenä valon kolmiona eikä pelkästään ääriviivoina. And visualize the base of the triangle on the mental plane. Näet tuon kolmion kanta mentaalisella tasolla, where Master DK and your soul works, jossa mestari DK ja sielusi työskentelevät. And the lower apex, the lower point, touching the top of your head.
ja kolmion alempi piste eli kärki koskettaen päälakeasi. And now see, pouring down via the triangle, a stream of light, golden or light orange in color. Ja nyt näe kolmion kautta laskeutuva valon virtaus, väriltään kultainen taikka vaalean oranssin värisenä. See this stream of light flooding your whole body. Näe tuo valovirtaus, että se täyttää koko kehosi. When you have visualized this as perfectly as possible, now rest back in that light. Kun olet visualisoinut tämän niin täydellisesti kuin mahdollista, lepännyt tässä valossa. And bathe in it as you would bathe in the waters of the sea. Ja kylve tässä valossa, kuten kylpisit meren vesissä. See this permeating every part of your physical equipment. Näet tuon läpäisemän fyysisen käyttövälineesi jokainen osa. And let it do its work without you having any definite ideas as to what should be accomplished. Anna sen tehdä työnsä ilman, että sinulla on mitään määrättyä ajatusta, mitä tulisi saavuttaa. The rest of the activity is in the hands of Master DK, and you can safely leave it to him. Loppuosa toiminnasta on mestari DK:n käsissä, ja voit sen turvallisesti jättää hänelle. This exercise will aid you in handling your life problem. Tämä harjoitus auttaa sinua käsittelemään elämäsi ongelmaa. And your service ja palvelemistasi
until such time as you enter into that light wherein consciousness awakens, free from the bonds of flesh. Siihen asti, kunnes astut siihen valoon, jossa tietoisuutesi herää vapaana lihan kahleesta. The blessings of your co-disciples is upon you and yours on them. Kanssaoppilaittesi siunaus lepää ylläsi ja sinun heidän yllään. Contact. Now, after we have reached a poised state, kun olemme nyt saavuttaneet tyyneyden tilan, holding the consciousness steadily in the mind and not just in the head, ylläpitäen tietoisuuttamme vakaasti mielessämme, eikä vain päässämme. Contact the spiritual triplicity, which is that which hovers over the square. Ota nyt kontakti henkiseen kolminaisuuteesi, tuohon, joka leijailee neljän yläpuolella. And radiates the energy of light into this waiting field of active thought. Ja säteilee valon energia aktiivisen ajatuksen odottavaan kenttään. Mantra of the will. In the center of the will of God as I stand, naught shall deflect my will from His. Jumalan tahdon keskuksessa minä seison, mikään ei minua Isäni tahdosta erota. I implement that will by love. I turn towards the field of service. Minä istutan tuon tahdon rakkaudella, kohti palvelun kenttää minä käännyn. I, the triangle of divine, work out that will within the square and serve my fellow men. Minä, jumalallinen kolmio, toteutan tuon tahdon neljön sisällä ja kanssa ihmisiäni palvellen. Contacting the members of the triangle. Focus on your own triangle or triangles. Keskittäydy omaan tai omiin kolmioihisi. We start with the premise that energy follows thought. Ja aloitamme perustelulla, että energia seuraa ajatusta. Call upon your triangle group members by name with love. Kutsu rakkaudella nimeltä kolmioryhmän jäseniäsi. We keep 3 minutes silence to sound the name silently or aloud. Pidämme 3 minuutin hiljaisuuden lausuaksemme nimet joko hiljaisuudessa tai ääneen.
Love and goodwill. Visualize the flow of love and goodwill passing between the members of your triangle or triangles. Visualisoi rakkauden ja hyvän tahdon virta kolmiosi tai kolmioittesi jäsenten välillä. And feel how the second ray energy pours in. Tunne kuinka toisen säteen energia virtaa. And how it changes the square-like etheric field. Ja kuinka se muuntaa neliömäistä eteeristä kenttää. Spiritual light. Visualize now the flow of spiritual light passing between the members of your triangle or triangles and descending from one of the Buddhas of activity. Visualisoi nyt henkisen valon virta kolmiosi tai kolmioittesi jäsenten välillä, joka virtaa yhden aktiivisuuden Buddhan kautta. Recognize this light of illumination and contemplate. When the eye is opened, all is illumined. Huomioi tämä valaistumisen valo ja pohdi. Kun silmä on avautunut, kaikki on valaistunut. See how it brings light into the square-like etheric field. Ja näe kuinka se tuo valon neliömäiseen eteeriseen kenttään. Network. Realize the network of triangles is under the eye of the great Shambhalic triangle, the three Buddhas of activity in Shambhala. Huomioi, että kolmioiden verkosto on suuren shambhalaisen kolmion, kolmen aktiivisuuden Buddhan silmien alla Shambhalassa. Realize that in times of emergency within humanity or upon the planet, the Buddhas of activity can energize the triangle's network for protective purposes. Oivalla, että hätätilan vallitessa ihmiskunnassa tai planeetalla aktiivisuuden Buddhat voivat energisoida kolmioiden verkostoa suojelutarkoituksessa. Ponder on this. Pohdiskele tuota. Attempt to recognize this living connection with your triangles, with the network of global triangles, and with the three Buddhas of activity in Shambhala. Pyri tunnistamaan tämä elävä yhteys kolmioittesi, globaalisen kolmioiden verkoston ja Shambhalan kolmen aktiivisuuden Buddhan välillä. Great invocation. The triangles of light and of goodwill are essentially invocative. Valon ja hyvän tahdon kolmiot ovat syvimmiltään kutsuvia. They constitute the ABC of the coming science of invocation. Ne muodostavat
tulevan invokaation tieteen ABCn. Their strength is dependent upon the depth of feeling in the one case. Yhdessä osassa niiden voimat koostuu tunteen syvyydestä and the strength of the will in the other, ja toisaalta taas tahdon syvyydestä with which they are created, joista ne ovat muodostuneet. Let your spiritual invocation to be heard on high and sound the great invocation. Anna nyt henkisen kutsusi kuulua korkeuksissa ja lausu suuri invokaatio.
Closing. Let us see the global network of golden triangles covering the entire planet. Näen nyt kultaisten kolmioiden globaali verkosto, joka kattaa koko planeetan. Endeavor to realize this factual nature of this great living spiritual organism. Pyri oivaltamaan tämän todellisen suuren elävän henkisen organismin luonne. It constantly substance and underlies the world affairs. Se jatkuvasti seuraa maailman toimien alla ja sen tukena. See it as a growing vital reality. Näe se kasvavana vitaalisena tosiasiana. Excuse me. Of such life and potency that it can break through or break up all limiting outer cleavages. Sellaisena elämänä ja potentiaalina, joka voi särkeä kaikki ulkoiset erillisyydet. And by the very force of its interior life, eventually externalize itself. Ja sisäisen elämänsä voimasta lopulta saattaa itsensä ilmestymään ulkoiselle tasolle. We attempt to see Earth as a sacred planet and humanity redeemed. Pyrimme näkemään maan pyhänä planeettana ja ihmiskunnan vapautettuna. Let us now sound the sacred word Om 3 times. Ja lausumme nyt pyhän sanan Om 3. Let us sustain the circulation of love and light flowing through our triangles. Ylläpitäkäämme rakkauden ja valon virtausta kolmioittemme kautta. Thank you, dearest friends, for your participation and for your presence. Kiitämme jälleen, rakkaat ystävät, osallistumisestanne ja läsnäolostanne. With Michael, we wish you a very beautiful day or night. Toivotamme Michaelin kanssa teille oikein ihanaa päivää. And today again we will have in the evening here in Europe at 5 p.m. GMT the webinar of Triangle. And that is more again about some technical things and about group discussion. Ja sitten illalla meillä on kello 20 tuo webinaari, joka kohdistuu enemmän teknisiin asioihin ja jossa on myöskin ryhmäkeskustelua, mutta se tulee sitten englanniksi. So welcome tonight again with us, and we are aware that the full moon is nearing, so let us all start to prepare for the coming full moon and descending strong energies. Ja täysikuu on lähtemässä, jotenka olkaamme tietoisia energioiden vahvistumisesta. So now, namaste with gratitude from Finland. Ja namaste kiitollisin mielin täältä etelästä.